Kasviessa syntyessään jää kyllä tuossa toisesta. Ai. Pistäpä kuule Marko vähän sitä kumia katuun, niin löydetään parempaa vitua sinne. Nyt on sitä ehkä jo vähän liikaa. Ja tosissaan kun puhutaan tuhansista hevosvoimista, mitä näissä autoissa alkaa yhteensä siellä olemaan, niin tuo ajo on äärimmäisen raskasta ja tarkkaa myöskin. Eli tämä on ihan oikea urheilulaji. Niin sanotusti ja moottoriurheilulaji. Eli tässä lajissa nimenomaan punnitaan se, että minkälaiset ajotaidot sinulla on ja miten se auto pysyy hanskassa, koska kuka tahansa tuon vehkeen, jopa minä saan sen poikittaa, mutta pidäpä se poikittaa, niin siinä onkin sitten aivan uusi. Onneksi meikäläinen keskittyy vaan pelkästään nelimellä Laudin ajamiseen ja tähän tuomiseen. No niin, nyt ollaan pareikkaan. Mestarilla vähän mallia, että miten tätä hommaa viedään. Mestari tulee perästä, pitäisi saada suurempaa kulmaa siinä. Saada yleensä myöskin sitä aplodia. Se on tosissaan hyvä yleisö parhaimmillaan drifting eli pari ajoa. Drifting SM-sarja järjestetään tänä vuonna radalle.comin ja FPD:n kanssa yhdessä. Ja ensimmäinen kilpailu käydään arvioitu 6.5. Sen jälkeen siirrytään pohjoiseen. Ja tietenkin Tampereella tässä Aivalailla liikkeellä 7.7. järjestetään kaupunkidrifting, joka tulee olemaan aivan uskomattoman nopea. Yhdessä tuossa 8. ja sitten kausi muistettu Gemonosta 6.9. Nämä päivämäärät tietenkin löytyy vielä www.radalla.com-sivulta ja myöskin fpda.fi. Eli katsotaan mikä on ilmoisen tänään päivän missä. Nyt kyllä vähän suurenkin sisältä meikkaan. Ilmoinen Nissan jaa, mutta ei se mitään hyvää taas se näyttää, että menee ensimmäinen aalitelma tälle hevosmiehelle. Siinä nähdään tämä lajin hienous. Kaveri tulee tänne, kun vanhemmassa soveltavan tiimiltä valitettavasti haluaa auto, niin kaveri tulee, että no sit kaveri, mullahan sallissa vielä oma tietä tätä hakemassa tätä. 8 tunnissa kaveri oli hakemassa auto tänne ja ei kuvaa ajamaan. Miten tämä homma toimii? Tässä on ikäero 20 vuotta vähintään. Menee kyllä pappa haverinen. Ai. Antakaa hyvä yleisö raikuvat aplodit sieltä. Ja jos teillä tosissaan löytyy sieltä mobiililaitteita taskusta, niin käykää katsomassa Facebookin kautta radalle.com ja käykää painamassa tykkäysnapit pohjaan sekä tietenkin FPDA löytyy Facebookista, siellä kannattaa käydä painamassa tykkäysnapit pohjaan. Yleensä sitä otetaan ilmanen ja ilmasella on kyllä pientä hakemusta, mutta viikki tietää mitä tekee. Mestari Nelke hänkin sieltä tulee hyvän näköisessä kulmassa, ottaa kolmannen grippipointin kytiin. Näinikään nyt ollaan kun suorastaan SM-sarjassa ja automaattitaputukset, eikös niin? Yes! Ja Marko Haverisen perheessähän tämä moottoriurheilu on verissä niin sanotusti, koska myöskin hänen tyttärensä Jutta Haverinen on kova, todella kova driftikuljettaja. Nuori Mimmi on pärjännyt äärimmäisen hyvin viimeisenä 2 vuotena. Tällä hetkellä asustelee Amerikan maalla. Katsotaan tuleeko sieltä jonkinnäköistä menestystä. Nyt otetaan tekee tarkkaa työtä. Ai. Nyt näyttää kuljettaja Janne Veikkanen. Raikuvat aplodit. Siinä on Janne Veikkasella aivan täydellinen ajolinja. Jotain tapahtuu Marko Haveriselle.